Hyvää iltaa. Tänään käsittelemme vanhemmuutta. Aloitetaan heti suoraan tiukalla kysymyksellä. Missä menee raja, että jo edesmenneet vanhemmat pitää haukkua maanrakoon? Onko olemassa mitään tapaa olla vanhempi niin, että lapsuus tuntuu kivalta ja kuitenkin johtaa pärjäämiseen kovassa maailmassa? Yksi avainkysymys on, onko vanhemmilla oikeus kasvattaa lapset tavalla, joka vastaa heidän arvojaan ja ehkä yleisiäkin hyveitä, mutta ei johda menestymiseen lasten elämässä. Miten määritellään menestyminen? Jos se on mahdollisimman suuren omaisuuden kasaamista keinoja kaihtamatta, niin aika moni haluaa olla menestymätön, minä mukaan lukien. Lapsista ei ole kasvattamaan itseään. Saattaahan ne sormiaan imeä, mutta ei siitä maitoa tule. Yhteiskunta mielellään haluaisi lasten olevan sitä ja tätä, jotta he aikuisinakin olisivat mitä sattuu, mutta sillä ei ole resursseja pelastaa edes kotona kuoliaaksi pahoinpideltäviä. Tunnen erään naisen, joka on kasvanut kuvatun kaltaisessa jehovalaisessa perheessä, ja hänet on lapsen pelästytetty puolikuoliaksi demoneilla maailmanlopulla, Jeesuksen toisella tulemisella. On aivan oikeutettua kritisoida vanhempiensa kasvatusmetodeja. On hyvin terveellistä miettiä, miten nämä metodit ovat vaikuttaneet omaan persoonaan ja kasvutarinaan. On erittäin hyödyllistä nähdä vahingolliset metodit, jotka saattavat vaikuttaa siihen, miten itse kohtelee itseään tai läheisiään nyt aikuisuudessa. Tämä ei tarkoita, että vanhempiaan tulee syytellä kaikesta tai vihata, mutta kyllä aikuisella on oikeus nähdä toisen aikuisen tekemiset ilman hymistelevää gloriaa. Ihmiset tekevät luonnostaan parhaansa, eivätkä he muuta voi. Se, mikä jää puuttumaan, on vanhemmiltakin jäänyt aikoinaan puuttumaan tavalla tai toisella. Jos syyttää vanhempiaan, voi saman tien syyttää isovanhempiaan, isoisovanhempiaan ja niin edespäin, eikä syyttämiselle tule loppua. Sen sijaan on erittäin hyödyllistä pohtia, miten omat vanhemmat, saamansa kasvatus ja oma kiintymyssuhde vanhempiin ovat vaikuttaneet itseen ihmisenä, omiin ihmissuhdemalleihin ja miten ne vaikuttavat vielä omiinkin lapsiinkin. Parasta on pystyä näkemään vanhempansa suhteellisen realistisesti, mutta pyrkien ymmärtämään heidän puutteitaan. Tähän on hyvä lopettaa. Seuraava aiheemme käsitteleekin Trumpin uutta kirjaa, jossa hän jakaa kasvatusvinkkejä pikku-Trumpeille. Ja samalla muutama sana aborteista. Kiitos, että jaksoit olla kanssamme.